hakemassa kahviosta lainaksi taskulla. Ja sitten kun kiertelette täällä kallioita, olkaa toki varovaisia, mutta myös silmät auki, sillä täällä on ympäriinsä hyvinkin vanhoja kaiverruksia, jotka ovat niin merimiesten, majakavartioiden kuin sotilaiden kuin sitten jo turistienkin kaivertamia. Ja sieltä niitä löytyy hyvin erilaisilta puolilta tätä saarta. Ja sitten ihan käytännön seikoista sen verran, että vessat sijaitsevat tämän ison punaisen rakennuksen takapuolella. Ulkovessat täällä saa sitä. Kronstadtiin saakka noin sanoa, että... Mihin? Kronstadt, se on Pietarin edustalla. Sorry.
ikinä rupesi puhkaa meitä. Alastain. Kato, saa tommosenkin täällä. Tuuri. Tein sen tuuri. Lukiko siinä vai? Ei. Tekee sitä niin kauan, että... Sä on vanhustuva tai... Kyllä, mä oon tuolla. Noin kai tässä on useampiakin, kun rupee katsomaan. Niin, jos sitä oikein... Tämähän olis kiinkaskoina laittanut tänne jotain, tiiäksä? No on kai, no. Hangon liikennehän ainakin täytyis... Täytyy kulkea aika lähellä tässä. Niin. Ja tietysti ne, jotka lähtee tuonne ja saa aavena maalle kiinni, että nehän tulee aika niin lähellä. Mun mielestä tässä. Gracias.